tämän elokuvan nimi on Pikku Petrit. La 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 la. Se oli kivaa. Sitten kun mä alan laulaa, miau vaan. Mennään kutsumaan Puffeli. Kap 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 kap. Minä avaan. Hei Puffli. Voitko sinä tulla minun kanssani juhliin? Mihin juhliin? Ne missä on soundina se. Ai ne koulujuhlat. Tulen. Mennään hakemaan Pandoria. Ei vaan, haetaan Max. Pandori ei pääse. Mistä tiedät? Mistä tiedät? Siitä, että hän soitti minulle. Ai jaa. Mennään hakemaan hänet. Hetken kuluttua. No nyt täällä ollaan. Kap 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 kap. Minä vaan. Hei tytöt. No, ajateltiin kysyä Max, lähditkö sinä meidän kanssa koulun juhliin? Hyvä on, monelta ne ovat? 6. Hyvä on. Tulen. Kello 6. Hei, missä Marenki viipyy? Hänen piti tulla minuutti sitten. Kello on jo 5:05. Oi, mitä minä laitan minun päälleni? Ne juhlat alkoivat jo. Menen alas ja kysyn äidiltä. Äiti, missä juhlavaatteeni ovat? En tiedä, mene ilman. Okei. En saa ovia auki. Juhlissa. Nyt hän tulee. Tule sisäänpäin. Hyvä on. Hyi! Mikä tämä oikein on? Se on Halloween yllätys joulujuhlaat. Ahaa. Syödään juustokakko nytten.